11.34 kello. Just hakemas Lari. Jasu varmaan skippaa tänään, kun vitu bitch ei tee muuta kuin pelaa. Vitu autisti. Kuski. Hehe. Hehehe. Yeah. Yeah. It's happening. You got the inventory? Let us seeing it. Be here. Nice. Shit, man. Nyt lähdetään Suomen lennänjuhliin nimittäin. Let's go! Yes sir. Millä fiiliksellä? Aika jännittävät odottavat fiilikset. Kaunis päivä tulossa. Oh hell yeah. Kaunis päivä on jo, mutta siitä tulee vielä kauniin. Hell yeah, niin on. Mitkä fiilikset? Hyvä. Ihan ok. Fason. Mennään hakemaan vähän olutta nyt Hyvinkään Prismasta. Alkos käytiin jo eilen, niin on juomat jo kasas. No niin, ollaan saavuttu Helsinkiin. Oh fuck! Jengi vaan kruisailee täällä näin. Hoitalo juttelee toi seinä, kato. Kyllä liikkuu vittu. Ei, mut siinä on tommosia kuvia. Aaltoilee vittu noi kaikki lasit. Silloin kolmio. No niin, siellä se on se, minkä mä varasin meille. Silja Line. Tänne. Joo. Me ollaan in the middle of buttfuck vittu. Vittu 2 happopäin kaa vittu. Stadissa ajamassa nää vittu pikkuteillä. Ei oo hyvä kombo. Autot lähet tuolla. Oikealle. No, näyttää siltä, että se on pelkkää jäätä vittu tossa, niin ei kyllä varmaan siinä oo kulkemassa mikään. Ei mut. Navigointi jotenkin ei kyllä toimi. Ei mun mielestä lähtee. Ihan. Se liikkuu muuta. Ihan right here. Descent. Wibi, noustaan maan alta. Tässä on lämmin. Haluatko ottaa sitä kameraa vittu? Eiks toimi? On vaikeet. On. Minä. Ei vittu, ihan vaan auki tästä. Mut mä haluan tietää, miten päästään takas tonne sisään sit. Ei kun ottaa vaikka samasta ovesta. Niin. Ei siinä itse asiassa. Aimo-sovellus. Mulla on se ovikoodi. Kasou! Hyvä. Mikä vittu toi on? En mä tiedä, mennään kuvaa sitä, se näyttää töhnältä. Me tultiin tuolta. Jep. Ei, pääseekö tossa sisään? Very beautiful. Hehe. Jolo pastaa sisällä. Joo. Äijä vittu tonne sisälle kun menis, toi ois niin vittu trippaavaa shittiä, et ei mitään rajaa. Tuossa on tämmönen
semmonen luukku. No niin, mutta vittu ei me päästä sinne. Niin päästä. That'd be nice. That'd be nice, vittu. Tää on niin outo yhtäkkiä tiiäks, me vaan lennättiin tänne meidän avaruuteen. Niin. Spavnattiin keskelle stadia vittu. Niinku ihan keskelle. Tää on fiilistä turistia. En mä nyt tiedä turismi. No ei, mä oon tekemässä luontodokumenttia. Ne ei edes hiffaa. Ihmiset täällä luulee, että mä oon turisti, koska muista Sverige Amba, mutta oikeesti mä oon vaan tekemässä dokkaria Helsingistä. Miltä se näyttää ihmisille? Paskalta kaupungilta vittu. Ja meidän laskeutuminen halkouttaa sinne. Vittu ei toi ei kyllä ollut Suomea enää. Ei ollut luokkiin. Jengi jää kyllä autoille tänään. For show! Nice. Sieltähän me tultiinkin, ei me tonne päin oltu menossakaan. Meitsi seuraa kyllä vaan Lari tässä dokumentin aikana. Yhtä happopäätä stadissa. Haluuks käydä jään päällä? Kyllä toi kannattelisi sanoa. Niin, mutta ei toi reuna. Niin mut hyppää sieltä keskelle suoraan. Jep. Mut mikä näistä lautoista on se, mikä lähtee sinne? Se on erittäin hyvä kysymys. Mä en osaa hahmottaa tällä hetkellä. Tää hahmotuskyky jotenkin ei toimi. No mä oon vaan pieni piste täällä muitten pisteiden seassa. Sen takia pitäis päästä lähelle. Sai, haluut se dumplingei? Häh? Haluut se dumplingei? Ei, mä vaan kysyin tuolta Fivolta tuolla ees, että vittu, what the moves? Mä oon kyllä pikku niinku hetkeltä epäilen enemmän, että tästä ei kyllä mene mitään. No ei varmasti mene vittu mitään lauttaa sinne. Ei se ois varmaan pitänyt mennä just sieltä, missä me oltiin eka. Oi helvetin 16. Vittu. Ei, mutta tossa lukee Korkkisaari, vai mikä vittu? En mä tiedä. Tää näyttää, että meidän pitää mennä niinku tohon. Niin, mennään eteenpäin vaan. Koska sit tää menee merelle. For show. Documentary. Meitsi voi jatkaa kameraa. Ah shit! Paskalle! Toilet! Hell yeah! Ei saa tulla huono olo. No, but now we've been moving. Now we moving. Mhm. Mennään tolle. Se on vähän raitista ilmaa, mun tulee huono olo täällä. For show. Documentary happening. Ei saa unohtaa miksi me tultiin tekemään tätä dokkaria. Tää on aika vähän overwhelming, mutta tiiäks... Tää on vähän overwhelming, mutta se on part of the experience. Nimenomaan. Ja jengi hiffaa. Heli tietää, muut ei Eli tiedä. tietää. Ja kyllä muutkin ehkä tietää, mutta No. sillä niinku... I don't give a fuck. Just vibing. Taas vibin. When the vibe's just correct, tiiäks? Tuolla vittu ois siistiä. Tuolla on vitu saunakopis. Kun me päästään pois tästä lautasta sinne niinku... Tää niinku alkaa... Mä jo unohdin mihin me ollaan menossa, tiiäks? Tää alkaa tuntua siltä jutulta. Niin. Tänne hetken... No niin. Kaikki vähän liikaa vittu, kaikki on vähän liikaa, mutta se on part of Tällä the hetkellä tää on se juttu. Niin. Kaikki kerääntyy tänne. Kaikki on vittu liikaa.
Mä jotenkin oletan, että täällä olisi paljon ihmisiä, mutta No en minäkään vittu. toisaalta perjantai, Niin. kevät. Ja näin hyvä sää ja just niin, se on kyllä totta. Me tultiin ihan niinku normaalit turistit, mut väännetään vaan tiukempaa. Niin, mutta silleen taas ollaan just oikeassa paikkaa oikeassa vittumassa. Ei se haittaa, ei sun tarvi puhua. Kyllä ne ymmärtää. Se vaan tapahtuu. Meidän pitäis päästä tohon laivaan kyllä sit joskus vielä tänään. Ei, mut suomen kieli on liian vaikea, kun se on semmoista... Se alkaa sössöttää vittu sun Jep. muuta. Ja se muuttuu kyllä ihan liian vaikeaksi. Mä ymmärrän, miksi jengi puhuu englantia. More easy. Ei Vibes. Oh! Fuck. Missäkään on niinku Suomen ensimmäinen majoitus? Sä oot niinku valehtelemaan. Nyt kysytään niitä tärkeitä. Tommonen tyyppi. niin. Mietin nyt kun mä ottaisin vaan jonkun lauman vittu ihmisiä tos. Ja ei ne ymmärrä vittu mitään, mitä mä selitän. No totta, Ne vaan seuraa ja ne on vaan jees. täällä sallia jengiä. Tossa on jonkun takapiha. No niin! Mitä ne pyöräilee vittu tätä ympyrää? Vittu unohtu dokumentoida vittu puolet tästä matkasta, kun vittu liian too lost in the sauce. Niin sanotusti. Ruvettiin vaan ihmettelee, että vittu elämää. Sitä. Koko ajan silmi pyörii. Ei se haittaa, siinä päästiin niinku asiaan ytimiin. Onne meidän pitää mennä. Me menemme tosta alhaalta. En mä tiedä. Ei, mut päästään me noit vittu ja meidän pitää vetää tossa noita, on ihan joku pelikato. Meidän pitää hyppiä noista jäistä yli ja vittu toiselle puolelle päästään tonne. Ihan selkeästi. Eiks vaan? Kato nyt. Meidän pitää pomppii noita jäitten yli ja tää on yksi peli, yksi Tetris-peli vittu. Tossa menee myös silta. Näköjään. Mitä me päästään sillalle? Se on nyt toinen kysymys. Let's fucking crack open a cold one. No mä oon just sitä mieltä kans. Tois pitänyt ottaa se viltti ja tyynyt ja ottaa tähän vaan asento. Let's see, what's in the loot box? Mitäs sä pakkasit meille? Kaiken tarvittava. Beer! More beer! Got more beer! A beer. Ja beer kassi. Yes sir. Here, haluatko vittu butters? Toffee. For sure. Yes sir. Shit. Nice. Ei mennyt meitäkään vittu puhelin rikki. Oho. Oh shit days. Vaikeeta. Mä saattaa vittu reppuu kiinni ja vittu mun vittu. Tää on tää kameramiehen vaikeuksia. Vaikka olla menossa johonkin. No pitää olla. No niin. Ei, mut tuolla kyllä jossain pääsee kans niihin tunneleihin. Siellä on, pitää päästä sinne, missä on niitä tykkejä kanssa. Siellä on isoja tykkejä. Se on niinku, sinne pitää päästä, mutta mä en tiedä. Se on, niin, se on sillan toisella puolella. Let's see. Katsotaan mihin tää vie meidät. Jep. Ton sillan yli kun päästään, sit pystytään kävelemään tonne jonnekin ja... Hit jotain. Fuck going on? Paha going on. Kyllä oikeesti pakko sanoa, tää, on niinku, tää näyttää niin vittu leffalta vittu tästä kun kattoo vaan tohon suuntaan. Se seinä kyllä on aika mielenkiintoinen, nyt mä niinku ymmärrän. Niin, siitä mä oon vaan kattellut tässä näin. Toi vittu kaikki vaan liikkuu ja heiluu tos vitusti. Jep. Wow. Mut kyllä on kyllä, täällä niinku näkyy näitä jäännöksiä vanhasta ajasta maassa. Tuolla vittu tiiliipä. Normaali ihminen kun ne kävelee täällä näin, ei vaan kato maahan ja on vaan, et hei kato tiiliskiveä. Mistäköhän toikin tiili on peräisin? Niin. Tuolla tässä voi Tässä voi joku kämppä olla tässä alla. Niin. Se on ihan totta. Tässä on ollut joku keinut. Ihan kuin jossain Niin. Tchernobylissä ois. Milloin tää edes on rakennettu? Se varmaan oppii näitä jostain kyllä. Laita vaan.
Päälaituri. Mitä tää selittää? Älä niin kova. Ne ei tiedä mistään mitään. Me ei juttele tälle. Ihan ilmiselvä mikrofoni. Ei joo, what it do? Jengi kuuntelee mua, vittu, älkää salakuunnelko mua. Helvetti. Onks tää toi vitu transulippu? Ei vitussa! Vittu, tervetuloa Suomeen. What the fuck vittu? Minkä vitun takia? Minä olin katsoin näin historiallisia nähtäviä. Niin. Näällä vitussa. Miten ne on jo tunkenut vittu kaikkeen niitä sormet, saatana? En tiedä. Täällä on kyllä jengi ollut. Täällä on jengi smoukannut. Tää kyllä näyttää... Tää niinku juttelee mulle tällä hetkellä. Siellä on kato röökiaskikin. Ja pitäis ottaa tää omaksi. Jäädään vaan tähän näin viikoksi. Mitä? Ei, mut oisko tää En mä tiedä. Ai line up tässä. Niin, niinku silleen niinku ihan oikein. Ai niinku for real. For real. Heli saa paniikin, jos me tässä laitetaan. Mä oisin ihan Ines, jos mut ei. Mitä minä vähän pois? Niin, Suomen historiaa. Niin tiedätkö? Nää tulis ainakin ottaa. Ne nimenomaan. Ne tulis ainakin. Ne tulis kans. Me voitais se tehdä ihan. Kaikki on Ines, kyllä. On sumpikuja. Nice. Kyllä mä sanoin, että me Ei. on tää lumpipojassa. Eikö nyt me mennään sinne vittu, nyt mennään vielä syvemmälle. Mä potkasen vaan ovi auki. Se on lukossa. Mitä siellä on? En mä tiedä, mennään vaan mestoille. Näkeekö tänne edes? No lisää ratkaisuja. No joo. Mut tuolla olisi niinku sitä vibea. No ei me päästy ikin jatkamaan meidän dokumenttia sit niin syvälle. No fuck it, mennään kattoo ne tykit vielä. Ja alkaa. For show. Missä vitus me ollaan niinku? Niinku leikin, mulle mitään haju. Me ollaan kyllä täällä ylitetty. Jollakin. Me ollaan tossa. Ja me ollaan täällä. Joo, tuolta me tultiin. Niin me ollaan kävelty tuolta asti tonne. Joo. Ja tonne ollaan matkalla. Ja lähdetään me tuolta. Vittu, et lähetään. Kato siellä, niin se ydinase on tulos meitä kohti jo. Saatana. Ajan loppu alkanut. Sit niinku herättävä todellisuus muille ihmisille, kun ottaa lasit pois. Laput pois silmistä. Laput. Wake up, people! Who wants to wake up? Eikö se niin mennyt? Sen takia. Siksi me tultiin tänne. Sen takia pitäis harkita. Tässä näin vaan line up. Tarviikin vähän tuuleseen joo. Ei, tässä on ihan hyvä. Käydään me tuolla alhaalla. Todellakin. Täällä on itse asiassa Let's go. pitää löytää spottia. Nyt pitää niinku löytää paikka, missä vittu aloittaa skiimailu. Sä et jälkeen. Ei saa olla siinä puhelimessa kiinni koko aika. Lais taskuun ja nauti. No mulla on tässä dokumenttia. Ai säkin haluut kuvia. Tällä hetkellä lähimpänä mummosta ikkunasta. Mietistelet todella. Todella lähimpänä. Eikö se oo kivaa? Niin koko aika. No niin. Pipesen, you know! Löydettiin spotti!
Let's smoke some weed. Vittu vähiten tuulensuoja, mihin vittu ois voinut tulla. Ai sitä vissyy. Laupack. Yeah, so now we're getting into the business. No miten mietteet vittu? Siitä on varmaan joku 4 tuntia kun vittu heitettiin se 200 mikkiä. Mietteet on paljon, niin sitä on paha sanoa. Ei niitä tarvitse laittaa sanoiksi, kun tää vittu kuvailee kaiken. Nää on niitä hetkiä, miksi eletään, että voi juoda olutta vittu ja nauttia. Tiedätkö mitä mä oon ruvennut miettiä? Niinku elämän filosofia oikeesti. Mä aina etin sitä uutta rakentavaa tyyliä juoda sitä bisseä. Missä mä juon sitä bisseä? Mitkä olot mulla on, että mä juon sen bissen? Tiedätkö mitä mä tarkoitan? Mä haen sitä... Niin. Nimenomaan. Ja mindset, vibe, olot on jo kohillaan ja nyt mä pystyn nauttimaan sen olueen. Niin nyt pystyn niinku nauttimaan sen olueen. Tiedätkö, ei mitään kännäämistä. Kännääminen... No matkan varrella aina on vittu, että etsii sen oikein, mutta tässä mä oon aika varma, että tää on nyt kyllä vittu. Tää on se spotti ja ne olot mihin vittu. Mitkä on niinku... tää bisse, koska... Niin, nimenomaan. Ymmärrätkö mitä mä tarkoitan? Ymmärrän. Tää on se koko dokumentin idea oli tää vittu saada kuvailemaan vittu sitä ihmisille. Ja tosta noi on niinku tommonen maisema, sit täällä nää vittu Goblin Hood. No niin! Ja tossa on toi vittu chimney! Tuossa on toi vittu chimneykin vittu näköjään. Tää yks vaan heiluttelee simpukoit täällä. Oo! Niin. Ja hienoi. No ei kuka muu niitä saa. No vittu teletappimaailma mieleen tästä. The Teletubbies! No sieltä vittu se kuu, vittu se vittu... Sieltä Teletubbies tulee ja se vittu mikä vittu se imuri tulee sieltä niin, snorting the coke vittu. No, snorting the coke. Mietin nyt kun vittu sä voit sanoa sun vittu lapsen lapsille, että vittu mä tulin yksi päivä istua tuohon kiven päälle, vetää happoa ja vaan istuu. Juomaan kaljaa. Juomaan kaljaa ja siinä mä vaan mietin. Siellä mä olin isin ja Larisikon kanssa kattelemassa niitten touhuja, keräilin simpukoita. Ei yhtään sen parempaa duunaa, mistä itekään tehnyt kyllä. Mietin, että ei arkipäivän ihminen ei vaan ymmärrä vittu sitä, mitä niinku happo niinku luo. Sitä avaruutta. No kyllä sä ymmärrät. Mutta niinku arkipäivä ihminen. Kyllä musta tuntuu, että yllättävän moni ymmärtää, mutta se miten sä niinku... No on koukussa. Niin. Miksi sä et haista uutta kokemusta aina? Why you have to be stuck in the vittu all bullshit? What the fuck the bullshit! Kyllä sä tiedät mitä mä meinaan. Kyllä mä tiedän mitä se on erittäin hyvin. Mutta pitää vaan sanoa vittu. Niinku, pitää myös ymmärtää, tiiäks. Kato kun, niinku me ollaan aina sanottu, että pitää muistaa ne yhteiskunnan normit. Fuck ne yhteiskunnan normit. Own them. Vibes. Just living life. Mutta ilman normoja ei kyllä vittu vois olla meillekin vittu ihmisille vittu vaivaamista, tieksä. Pitää olla niitä vittu toisenlaisiakin ihmisiä. Kaikkien pitää vaan tulla sovus yhteen ja toimimaan. Me ollaan katso kynäriä vittu yhtäkkiä vittu. Pitäis me lähtee ulos? Kohta äijä vaan päättää vittu syö meidän ruuat vittu. Ja päättää vaan meidän puolesta.
Ei tunkeutuu meidän kämpään! No pitää kyllä seivaa mitä vähän partaa tuolta. Pitäis... Nyt ei valitettavasti ollut aikaa. Niin, mut ruokaa pitäis vielä hakea. Sitä on vielä. Oppa. Mä tuun takas. Ei me nyt oikeestaan vielä lähteä. Meillä ei saa lähteä ajatellen. Kai se on. Muistat, että mulla oli takki. Ei ollut. Oli äijällä takki, kun mulla on ollut stadissakin sulla ollut takki päällä. Ei. Mitä vittua sä selität? Et sä oot nähnyt, et silloin takki. Ei. Olen se nähnyt siellä autossa. Ei. Ota meidän musiikki. Ei. Ota musiikki. Ei. Ok. No niin. Miten täältä zoomataan? Sivuttain tätä. Kumpaa sivuu. Tää kiinni vittu ja tää kiinni, niin vittu mä enää vittu mene tohon huoneeseen vittu mä hukun tohon huoneeseen. Avaa oven kiinni. Mä annan sen oven. Mä annan sen sulle. Mä avaan ovenkin sulle. Jotenkin mulla vittu on takki 2 kaljaa ja vittu mulla ei oo rippua enää. Siinä on sulle. Tyhjä. No niin. Mun päästään pois täältä kämpästä. Onko sulla meidän juomat? Onko se? Voi vaan jättää meidän drinking room. You can't be forgetting about the elixir. Se painavaa lastia. Tää Larin touhu on kuin jostain hidastetusta elokuvasta. Se tekee kaiken niin. Huomaakohan nää, että mä pysähyn? Kuinka kauan menee, että ne huomaa, että mä pysähyn? Varmaan viimeistään silloin, kun ne on autossa, ne huomaa, että mä en oo siellä. Kun ne ei pääse autoon. Ne ei huomaa vieläkään, tuolla ne menee. Siellä ne vaan menee. Ei sitä... No nyt mä tajusin, että mä jäin. Mä katoin kauan teillä menee, että huomaatte, että mä en oo mukana. Kyllä mä huomasin heti, mä rupesin yhtymään tuossa asioita. Mä rupesin vittu just miettimään pidemmälle tätä iltaa vielä. Kuinka pitkälle? Sienimaailmoihin mä olin miettimään. Mä pesin sen. Eli shining. Annakko mä sparkkaa mun heissi? Ei mulla vaibi. Takas autatti. Mitä mulla on aina vittu happopäissään koko aika vaan auki? Niin be the fucking... Hei. Vittu nyt se lysti. Kuinka sä tuut nyt vittu autoon ja lähdetään vittu liikkeelle? Tää on nyt väärinpäin, kato. Tää on niinku väärinpäin, mutta tää on ihan oikeinpäin. Meinaatko? Mhm. Enää sä et voi kuvata, kun sä ajat. Katsotaanko? Aha. Wow. Documentary. Wow. Minä jatkan kuvaamista. Aha. Aha. Mitä sä oot vittu viemässä meitä? No mä tiedän. Montulle. Montulle! No niin! No niin, eikä tää mielenkiintoista. Nyt päästään asiasta vittu puhumaan. Monttu-vlogaus. Tuo oli yks homeboys. But I've been moving the music. Third state of Afghanistan. Into with that Taliban. To give a damn. Taliban. Dokumentti jatkoo. Ei be writing itself. Se on niinku elämän vastakohdat. Elämän vittu vastakohdat, ei voi muuta sanoa.
Mikakin päässyt dokumenttiin. Ei vittu! Äijä, sä piti katsoa kynäriä eikä pelaa geometri vässiä! Siinä tuli se erätaulukko väliin. Mikä vittu nyt C1 on geometri vässiä nykyään? Mikä vittu on tapahtunut tälle maailmalle? Siellä on vittu... Ei mut ihan oikeesti, koska en mä muuten ois erottanut sitä meille hengailukseen. Niin, jos ei en mä ois ajatellut, että vittu kun me lähdetään hengailee tänään, joo me ollaan mennyt strippaamaan. Niin joo, vittu käydään siellä Suomenlinnassa, siellä oli vittu... Mut sit yhtäkkiä vittu... Siellä on ihan saatanasti ihmisiä Niin vittu kaikki tulossa. vaan halus tulla kattoo kun me tripataan. No ei ne sitä kyllä halunnut tulla. Sitä ne ei varmasti halunnut tulla, mut ne joutu näkee sitä. Tää be the most vibes for them, for free. Ne sai vaan a little bit of pleasure. Navi! Navi! Voitti! Kyllä! Voitti! Vittu! Voitti se tokankin. Kyllä, vittu! Ei jee! Vittu oikeesti, tää tarvii ulkoilla. Vittu! Kyllä! Ne voitti koko majuri! Siis vittu vibes. He be in the influential moments. Nyt se voi juua pissaa. Nyt sä voit juo oluttakin. Nyt mä keskityn olueen. Noniin! Nyt kun Navi vei. Nyt kun se teki sen. Ei sitä me ollaan koko iltaa odotettu. Ollaan odotettu tätä ihan vitun monta tuntia jo. Milloin te kidnappasitte Mitä jo? kuva se on? On siis... Monelta me lähtiin toi yksi. En minä. Vittu, mä en voi sulle kertoa ajasta yhtään mitään. Onko se skripti vai alkoikin skriptaamaan? Se on irronnut jo kartoilta. K with it, K with it. Jaa. Niggas know that we don't play with it. Make 38 go hard. Jaa. Jaa. Mä en kyllä vaan voi ymmärtää sitä. Mistä vitusta mä äsken edes puhuinkaan? Sepä ihan kärryt taas. It's still a Mary for the denim. Beer. Se kyllä natsaa. I'm on see for that one. Näsi neula, hai. Wow, vittu zombi. Me ois zombia. Ja siellä se yrittää löytää sen, tiedätkö se niinku... Ja mä arvoin löytää sen soundin. Fucking need it. Ihan varmasti sä tarvit. Roope. Roope on vittu keskustas. I've been creasing my pants right now. Jengi näkee off the deep end. Mira.